Voit keskeyttää hetkeksi sen, mitä olit juuri tekemässä, ja ottaa mukavan, ryhdikkään asennon. Voit sulkea silmät tai luoda katseen alaspäin. Hengitä nenän kautta syvään sisään ja ulos, ja jatka hengittämistä omaan tahtiin. Pysähdy huomaamaan, miltä kehossasi tuntuu tällä hetkellä. Millaisia tuntemuksia huomaat esimerkiksi jalkapohjissa tai kämmenissä? Huomaa myös, mitä mielessä liikkuu. Huomaatko jonkin tunteen tai ajatuksia? Haluaa tehdä jotakin tai toimia tietyllä tavalla? Siirrä sitten huomio itsesi ulkopuolelle ja kuuntele ääniä ympärilläsi. Mitä ääniä kuulet? Mikä on kaikista pienin ääni, jonka erotat? Tuo huomiosi lopuksi takaisin hengitykseen. Voit avata silmät. Ehkä valita, mitä olisi tärkeintä tehdä seuraavaksi ja päättää harjoituksen.